Joo, mä oon 4. polven sukkatehtailija Janne Tamminen ja meidän yritys on Sidostesukka. Sidoste on mun isoisäni ja isoäitin sodan aikana perustama yritys ja mä oon nyt sitten tosiaan 4. polvea tässä luotsaamassa meidän sukkatehdasta eteenpäin. Tällä hetkellä me panostetaan vaan sukkiin. Sukkia tehdään noin 1,3 miljoonaa paria tällä hetkellä vuodessa. Käytännössä valmistetaan kaikkiin käyttötarkoituksiin sukkia, mitä nyt voi keksiä. Sitten meillä on muutamia yhteistyökumppaneita täällä Tampereella, minkä kanssa tehdään myös muita tuotteita meidän verkkokauppoihin. Me tehdään sekä B2B-kauppaa että kuluttajakauppaa, että sitten myös vientiä. Tällä hetkellä suuri vientimaa on Japani. Japanilaiset on noista meidän pörrösukista erittäin innostuneita ja sinne kyllä nyt menee hienoja määriä. Kyllä se kotimainen valmistus ja työllistäminen täällä Suomessa on ollut meillä ehkä semmoinen ydinjuttu ihan siitä yrityksen perustamisesta lähtien. Ja kyllä se yrityskulttuuri on muodostunut tässä vuosikymmenien aikana hyvin yhteisölliseksi ja huomioon ottavaksi. No kyllä mä luulen, että tietysti historia, yrityksen henki ja tämä henkilökunta ja se ammattitaito, mikä täällä on vuosikymmenten aikana muodostunut sukantekoon, niin se on ehkä se ainutlaatuinen juttu. No meillä on ihan mahtava henkilökunta, jolla on rautainen ammattitaito. Et siitä kertoo tietysti meidän todella pitkät työsuhteet, mitä on sitten eri työntekijöillä ollut. Ja kun hymyhuulilla tehdään yhdessä hommia, niin se on ehkä niitä parhaita fiiliksiä, mitä sitten tässä yrittäjyydessä saa. Mutta niin kuin tuossa aikaisemmin jo sanoin, että kyllähän se palkinto on koko henkilökunnan palkinto ja oikeastaan osoitus siitä, että me ollaan tämmöinen sitoutunut porukka, joka pystyy sitten menemään eteenpäin. Mä oon oikeastaan ihan puutarhurihommista lähtenyt tuolta pihalta 14-vuotiaana liikenteeseen, että käytännössä kaikkia varaston puolta, myyntipuolta ja sitten nimenomaan toi puutarhurihomma oli ne ensimmäiset hommat. Ehkä yrittämisessä se vastuu oikeastaan toimii molemmin päin, että se kiehtoo ja se on tietysti välillä taakkakin, mutta tykkään kantaa vastuuta ja tehdä sitten niitä omia näkemyksiä viedä eteenpäin. No kyllä mä lähettäisin kaikille yrittäjille terveisiä, että pidetään lippu korkealla ja pidetään toisistamme huolta. Että ajat on vaikeat, mutta ei anneta periksi. Ja yrittäjyyttä miettiville niin antaisin vinkkinä, että ihan rohkeasti vaan lähtee toteuttamaan niitä omia visioitaan. Ja yrittäminen on myös epäonnistumista ja niistä oppimista, niin luottaa niihin omiin unelmiin ja lähtee viemään niitä eteenpäin.